näissähän on, on ihan mukava olla kehittämässä autoa ja tuota, jospa sinne vielä sinne insinöörille saisi jonkun menemään omankin mielipiteensä. Pankot oli ja koppi ja moottori oli, mutta ei kerrottu, minkälainen moottori kyseessä on, ei meillä tällä kertaa. Ja lähti sitten tuonne maastoon liikuttelee sitä ja puuta kyytiin. Ja tässä takanani on tällä hetkellä niin maailman voimakkain kuorma-auto. Ja tosiaan niin sitten puutavaran kuljetuksessa meillä on yhtiössä ollut pitkä tuota kokemus Scanian kanssa toimittu ja sitten vielä kun on nämä 7-6 tonniset nyt tuli niin kuin käyttöön täällä Suomessakin, niin tota, ollaan todettu, että Scania on voinut meitä toimittaa sellaisia autoja, millä meidän on suhtkot helppo toimia. I fältprovet så provar vi hela fordonet kopplat med ett släp, alltså en riktig drift hos en kommersiell kund. Det kan inte bli mera på riktigt än den provningen. Under de två åren som kunden använder våran provprodukt så får vi in mängder med data, vi får in mängder med synpunkter som vi har möjlighet att ändra på tills vi går i produktionsstart. De kunder som köper den här produkten, de vet om att de har en väl provad produkt och den är provad i riktig verklighet. Tämä uusi malli, mikä tuli, niin on erittäin hyvä ajaa, että tota, ei venkoile kyllä tuolla raiteellisellakaan teillä, mitä meillä täällä pyrkii olemaan. Ja kyllä tämä kulkee hivenen pienemmällä polttoaineellakin, että tota, jotain sinne on laitettu muuta kuin mitä ennen vanhaa on ollut rungon välissä. Että aina on ollut voimakas moottori, mutta nyt tuntuu olevan, että tehoja on lisätty siihen. Ja te kerrottiin, että moottorissa on 770 hevosvoimaa. Siinähän on vähän kuin poika karkki kaupassa, kun saa kunnon moottorin alle. Että kyllä se aina vanhempaakin miestä herkistää, kun kaasua painaa. Että se sieltä tuota vastaatulijoja on aika paljon.